Viinin liikerata lasissa näyttää loistavalle. Se on kuin planeettojen liike kauniilla tähtiradallamme. Mutta sitten pyöräytetään pari kertaa, annetaan sille happea. Haistaan. Tuoksu. Keväisen kupliva ja raikas. Tuo mieleeni kesäiset hetket mummoni viinitilalla Etelä-Ranskassa. Chemenillen kylässä. Lehmät, laitumet ja kaunis mummoni Regerin. Pyöräytetään kerran ja maistaan. Anteeksi. Oikeasti viinin juojan pitäisi ottaa ensin naukkaisu ja sylkäistä se pois, mutta tämä Gérard de Jolle Devant vuodelta 865 on niin loistava viini haaskattavaksi, joten rikon nyt kriteerisääntöjä. Maku on pajuisen jo notkea. Pajuisen notkea. Tunnen olevani taas keväisellä tulppaanipellolla Jodon Villageissa mummoni viinitilalla. Muistot tulivat mieleeni. Ikävä tulvii mummoni. Mutta tämän viinin avulla haluaisin toivottaa meille kaikille loistavaa kesän alkua. Neidit. Hei. Ei enempää huora. Mä oon sun romanialainen rakastaja. Ja haluaisin myös omistaa tämän illan rakastettelijani. Jerry. Tässä on erilainen nuori. Seri. Bonjour. Ja Artylannemme vain pienet hömpsyt, ettei lähde pikkupojan päässä käsin. Mutta neidit, hyvää kesäiltaa. Señorita. Toi oli tosi lame. Rampa